Tässä tämä seuraava lähtöpäivä. Joo. Saattaa nyt ottaa yhtäkkiä punaisen. Joo. Kaikkia näkyy mahdollista. On, että... No se
sitä sanoa, että odotellaan pikkusen aikaa, että he ei olisi vielä oikeastaan sarvissa työnne tuota, että kun toinen ei ole vielä ohittanut niitä. Se on. No niin se on. Ja
oli allerginen vissiin pistolle. Ei, se ei kummemmin ole kuin normaalissa kitalakin on semmoinen paikka, että se ei oikein ole. Se on vähän herkempi paikka. Niinhän sitä vuosi sitten oltiin tuolla Helsingissä häissä, niin kans katsotko ruokaa oli ihan hyvää ruokaa, niin sitten mäkin yhden semmoista otin, niin että mitähän tämä on, niin se oli kato suurta herkkua, mitä se on, että oli jotakin jauhelihaa raakana ja semmoista. Niin kun mä sen laitoin suuhun, niin että hyi, mitä tämä on, piti äkkiä lasin sitä viskiä tempasta, niin että hyi olkoon, että eikä syönyt enää sitä. Miksi sitä sanoo? Oli joo. Mä en oikein semmoista raakasta pitkää tuota. En ymmärrä, että mikähän vitsi siinä on, sä pitää raakaa pihmiä syyä. Niin, justi se. Ja ensin katsoo vaan, että mitähän se vaan on tuota. En ois kyllä maistanut, jos olin tiennyt. Niin. Sehän jos me ollaan sen ravintolan tilaa vaan semmosen tartalla pihmiä, niin se pitää allekirjoittaa joku lappu, että ottaa vastuun sitä itseä, että ravintola ei vastaa sitä jaoille. Se voi vaikka, nää voi olla vaikka mitä. Niin, no joo. Joskus tuommoisessa hirviössä myrskyssä isäukon kanssa verkkoja
Se on yllättävän lyhyt. Niin mä olin soutamassa sitten alkoin sanoa, että ei tässä helvetti mitään järkeä soutaa tämmöisessä myrskyssä. Niin se, että no hän soutaa, että tuu sinä ottaa näitä kaloja. Niin mä että eikö no kyllä mä voin soutaa tuota nyt, kun vielä vaikeampi niitä kaloja ottaa sitten. Kato tuota. Nyt olisi hyvä opettaa verkon soutua jollekin. Niin olisikin muuten joo. Tuohon selälle kannattaa pari verkkoa. Eipä, että saattais kaksi riittää aivan näppärässä sinne koulutukseen. Missä vaiheessa? Muutama matikka ja ahme siinä verkossa kiinni ja tuosta keskeltä alkaa huomaamalla irrottamaan niitä, että kaikki verkkoja koetaan sitä mukaan ja otetaan kaloja irti, että niin tuota. Silloin aikoinaan käytiin tuolla toisella puolella, niin oli niin tuota kaunis helle, päivä ja tyyni, niin sitten kun lähdettiin pois, niin irti aivan mieletön myrsky ja oltiin vaan sortsiin sillä kuule tuotannut. Ja sitten tuolla välillä, kun se löi venneellä ja yli aina, että kiirettä ämpärillä, että saa tyhjennettyä sen. Ja vielä paleli sitten, että kun se muuttui niin kylmäksikin, että kun alkoi katsoa, että kun kädetkin sinisenä. Silloin ajattelin vähän, että en kyllä lähde tuonne enää ikäänne tuonne kaupassa kuin pikku venneellä. Niin ja se järvessähän tuommoinen terävä aana. Niin onkin joo. Ja illan kuin merillä se on. Ei. Ja aina vaikka miten yritti mennä, kato kun piti mennä niin kuin myötätuuleenkin, niin sitten jo välillä kun oli sivuuttaen, niin se löi sitä sivusta ja sitten välillä perästä. Ja tuntui, että joka puolelta tuota lyö sitä vettä. Että Joo, ei mustakin jokin suuri, niin on paljonko paha riski auto. Joo. Ja yhden kerran tultiin tuota Vaalan kylältä siihen mökille, niin Timpan kanssa, vaimo ja minä Timpan kanssa tultiin niin kajakeilla, niin älytön ukonilma tuli siinä matkalla ja näkyykö salamat aina siinä vieressä, niin liikkuu ja hirviä myrskytuuli ja mekin, että pitäisikö meidän tuonne rantaan lähtemään. Sitten ei viititkö, kun se ranta niin hirviä kivikkoin, että yritetään mennä vaan tuon läpi tuolta ja onneksi pääsi sitten siitä. Timo meni eilimmäisenä ja mä koitin vaimoa odottaa, että tuuhan sinäkin, että mennään rinnakkain tuota, että ei niin hirviä pelota, että sekin, eli häntä yksittäin tuota. Mä sitten, että no mä voin tulla viimeisenäkin, että ei se siitä ole. Mutta itsekin tuli siinä mieleen, että kun ei niin varmaan hallittisi, jos se kajakki kaatus, niin sitä saisi olla pää alasta ja sinne tuotanut. Ja mitä pitää tehdä tuota, että siitä reijästä pois. Niin se on, että kun katsoo, että kun ne mitkä on ketteriä kato, niin nehän pääsee hyvin, mutta kun ei sitä itse ole niin ketterä eikä ole harrastanut paljon, niin ei sitä tiedä. Ja miten ne sen pyöräyttää takaisin oikein päin? Niin sekin vielä, että tähän sekin varmaan pitäisi osata, jos niillä aikoo pelata. Harjoitella te venässä on veissä, että miten se pyöräytetään. Niin se pitäisi. Sitten taas kun ajattelee, että pitäisi harjoitella, niin tuntuu, että ei tohi harjoitella edes tuota. Että ja sitten kun on tosi kysymyksessä, niin sitä voisi niin hermostua tuota, että pitäisi jo vettä henkeä. Siinä pitäisi ainakin olla hengityslaite sitten, pullo jossain pitkälle pääsee ja sitten harjoitella, että se minuutti katsoo. Niin olisikin kuten, että niin, sillä kun oppii sitten äkkiä moni ottaa pois, niin ei ole se pelkoa. Niin, se olisi muuten joo. Kiinni ja mekin, että miten me saataisiin sieltä pois tuota. Ja sitten en
mäkin kävin katsoin sitä paakunnan pelastusrengasta, niin se oli lukkojen takana ja ne ei tiedä kukaan, että missä se alpai on. Sitten siinä joku vanha ukko tuli pyörällä ja antoi neuvoja, että antaa akaa hukkua, että mitä helvettiä se hyppää koiran peränsä tuolta. Kyllähän koira nyt osaa uja pois tuolta, että ei se ainakaan tuonne jää. Ja niinhän se ui se koira toiselle rannalle ja palokunta joutui sen naisen pelastamaan, kun sanoi, että... Mä mekin, että aika hurjana se ukko oli, niin ei tämän voi jättää sinne. Ei, ja se vaan kovana, että mitä on mennyt tuonne, että... Onko se lemmikki on, niin se on rikotärkiä. Onhan se, että sitä hätää tulee, että... Siinä tulee, kun se on lemmikki, niin siinä tulee. Siis se suojeluvaisto apu, niin ei sitä ajattele se enikään. Joo, ei iltä. Mä tuntuu, että kun siinäkin on niin korkeat reunat, että... Joo. Se on aika matala sitten kuitenkin varmaan, että johonkin kippeen paltoilta. Joo, ja sitten kun käsi vie yllä korkealle, sitten kun tätä myötä on meissä. Niin. Ja sitä en tiedä, minkälaisia pyöritteitä siellä on vejalla. Näin onkin muuten, että... Kun yksi tuolta Seinäjön kuskeja sanoi, että se oli kerran pelastaa joku naisen, kun se oli jäihin tippunut, niin tuota... Sanoi, että hän yritti tuota noin sitä vettä, niin se jääpetkiä putosi itsekin sinne ja sanoi, että mutta se olikin loppujen lopuksi, että tätä myöten oli vaan siellä veessä, että yhtikin jalat kohon. Ja sanoi, että hän sai sen naisen pelastettua ja sitten pääsi itsekin aika ketterä, niin pääsi sieltä pois. Vai sanoi, että tuli sinä ambulanssilta kaikki, että kun on hirveän kylmää jäävettä on. Ja se oli joku ihan Seinäjoen joku kaupungin fiskaali joku. Se sitten se nainen oli kysynyt jälkipäin, että miten hän voisi sen korvata tuota. Sitten ei, että sehän pitää jotain sen pelastaa, niin ei tarvitse mitään tuota. Eikö se neliasteisessa veessä on jo 5 minuuttia, kun se on se, alkaa se kylmyys tehdä. Niinkä se on jo, että ei siellä kauan tuota. Tämä on jännä homma, että kun nämä semmoista lohkien kylmässä veehän etu vetteen, niin siellä ei saisi kuija. Ai jaa, joo. Sä menee hirveästi paljon enemmän lämpöä, että kun nämä uikkuna vaan ollaan tullut sinne yhdessä kohti sikivaa. Niin no niinhän se muuten on, että kun koko ajan se niinku... Niin, huuhteli ja lähyttää sinua, mutta... Mä en tiedä, sama lopputuloskaan siinä uiteli, että kun oot uivatta, niin henkihän siinä piru lähti. No näin on muuten, että... Ja onko sinä oli tuossa sukeltajalehdessä, kun on 30kin on, niin kaikki rikki. Joo. Ja kävi sitten toistensa kaloille. Ja huonoin keskellä. Joo. Nyt kun siinä ei liikuta, niin se ei se vesi lämpene, mutta se ei jäädäkään. Jos liikutaan, niin se tulee kylmä vesi tila. Niin joo. Täytyy sielläkin 5-4 asteessa veessäkin puoli tuntia ootti, niin kyllä, ei joo. Sinä varmaan tarvitse miettiä, että uiko vai onko uimatta tässä, ei. Onko ringissä eli en. Sehän se on. Yeah.
tämän jälkeen jättänyt joko Kajaaniin tai Kuopioon. Joo. Ja sä oot Kuopiosta ollut. Ja... ja mekin, että ei se mitään, että kyllä se koivuu tuota. Ja niin se oli vieläkin joku kerta sanonut, että pahoitellut, että oli se, kyllä hän töppäsi raskaasti. Että... No, sattuu sitä. Sattuu sitä, että... Vierestä lähtee junaan, niin hyppä, kun nyt, ja joo, siinä tuota, sitten, että
mitään, että tämä liikkuu vieläkin tuota. Satana, se kanssa ei käyttäydy. On, että... Sillä lailla niin unen läpi sen tajua, katso sitä niin käyttää, että mikä tässä koliseen. Kato, yy sootana tämä liikkuu, sitten pomppaa pystyy, kato, että ei sulla ole jarru päällä. Joo. Joo, ei sitä sitä penkillä saisi lukkua, kato, niin pitäisi mennä eri paikkaan. No niin se muuten olisi oikeastaan, että menisi niin siihen viereiselle penkille vaikka. Niin, ja niin kuin rekkapuolellakin, niin on niin monta kertaa kuskit, sä ei käyttänyt toiseen, että ne nukkuu rattia vasten ja keulan vastaan. Ja tässä on pitää pitkät päälle ja tämmöinen torven porojaa. Siinä on monta kertaa ne kulma tämmöinen jäydä. Että... Joo. Se yksi kaveri, kun sillä oli tehty samanlainen, että sen jälkeen hän kömpi aina sen yöhyttiin nukkumaan. Että... Eipä hän säikähän toista kertaa ja sillä tavalla. Mutta... No näin onkin, että... Ja on melko iljienne, kun kaverille kyllä tehdä semmoinen. Joo. Niinhän ne toppilassakin ennen oli tehnyt, katsoiko rekka-mies oli mennyt sinne myllyjä sinne ja se ei ajatellut, että junia voisi kulkea, niin päivystäjä tuli, niin ne oli ihan hiljaa tullut, katsoi, että puskimet melkein kiinni ja molemmilla pilleillä se kuorma-auto, missä alusoutu sillä juoksi siellä. Mutta siinä kirsinähän pysähtyy, kun sä käyttää helpollakin, että... Ihan sokin sä ajattelin, että jääkö sä junaa alle nyt. Eikö sitä ei mistään mitään ymmärrä? Niin, ei sitä, että... Välillä Kokkolasakin on herännyt, kato lepovuodella. On nukkunut jo monta tuntia, niin herännyt yhtäkkiä katsonut, että mitä ihmettä, että... Mä oon vaimolle sanonut aina, että ei ovia laiteta makuuhuoneensa kiinni, että tuota... Sitten on katsonut, että kuka se on laittanut, sitten katsonut, että eihän mä oo edes kokonaan tuotannut, että... Mä joku pellettiin tuolla hönkiin meidän eillä. Kun mä aina sanon kotona, että älä laita sitä vaikka mekki. Tuotanut jotakin alakertaa, että anna vaan ove olla auki, että mä herään, että se ovi on kiinni. Niin. Joo. Joo, ei meidänkään pysty panneen sitä makkuhuoneen kiinni, että tulee koverta raappi se ove rikki, niin asia tämän ravolle, että ne pääsee kulkeen ja ei sun taas sitten. Joo, että... Pitäisikö pysähtyä tähän ja kattaa ovelle tuonne pihalle ja norppia polttelemaan? Joo. Tää luuttu silloin hiittää. Joo. Silloin oli aikoinaan tuossa kivessämme suorittaja, kun oli vielä suorittajat, niin kun itse oli vaarassa, niin tämä aina monesti niin verkkoja piti tuossa. Ja se sanoi, että no niin, että sano vaan aika, milloin tulee, se lähtee seuraava, niin hän merkkaa ja tuo selvää silleen. Ja tuota, se sanoi, että hän käy verkoilla tuossa. Katsoo vähän. Sitten kun se tuli, niin soitti, että no niin täältähän meni nyt, että mä tuota. On täällä opaasti. Perjantai ja siinä vanhempi mies Tekarilla ajeli siinä ja se sitten piti junaan perään päästä kato Rovaniemelle. Kun ei sitä olisi saanut päästä sinne, niin se kerjäsi multa, että, että päästään nyt, että hän pitää viinakauppaa kerita. Että ei sitä tule mitkäs hänen kerjään viinakauppaa ja sitten se soitti vaan. Ei ne päästä ovetukas. Ajaa. Thank you.
tuolla Sakipälillä, kun niin mun lukkuja oli noin jotkut liikenteohoja, ja niin meinasin jo sanoa, että en ole enää huomenna onneksi täällä soittelemassa, että joudut on järkevämpiä nuo tuota nyt. Että... Tulille pitää kyllä sanoa joskus suoraan, että on vitu vittuilevan tyhjä. No se Marjattakin sanoo, että niin tuota... Meistä justiset kysyy sitä. Tää, että ottaisiko minun kuna, että ottais siihen tolpalle ja meillä on niin tiukat säännöt, että ei me pysty selemään. Sitten se kysyi multa, että joo, että pitäis pikkusen siirtää sitä junnaa, pitäis pikkusen siirtää sitä, että niin tuota... Tääkö se soitti jossakin, että niin, eikö se soitti, että joo, että kerkeätkö sinne, että niin tuota... Meillä pitäisi saada vastaan tulevalle junalle väliin. Mä sitten en kerkeä, että meillä on niin tiukat aikataulut, että ei pysty nyt. Vettiin luurin kiinni, saatana. Sehän se vitsi saattoi olla sama, mikä mullekin juonitteli kerran, kun tulin tuolla noin 266 tulin kato Ylivieskaan sinne kolmanteen, niin se sitten siinä tuota vähän ennen kuin olin pysähtynyt, niin sanoi, että hei, kuule sun pitää vettääkin ihan rajamerkkiä, että saat perään suojaa, niin että konduktöörikin tietää, mutta se on ihan sama mitä mukainenkin tietää, että mä en veä yhtään pitemmälle, mitä nuo merkit näyttää, että niin sekin, että sinun on syytä, että jää Pendolino ja kaikki muu junaa liikenne ihan sekaisin, mutta jää minunko syytä se on, jos mä teen sääntöjen mukaan kaikki, että katohan vähän, että kenen syytä se on, että niin se löi juuri kiinni sitten, kun mä sitten vähän aikoin naamaan, kun hyppäsin, kun eihän mä sitä voi vettää, kato, ihmiset sinne, heti ensimmäistä vaunustakin tuli varmaan 10 ihmistä pois, niin jos mä olisin vetänyt sen sinne ratapihalle, niin siellä on soittunut ja jäänyt sen Pendolino alle sitten, tuota, että eihän niitä nyt ovi laitureita vejetä tuota. Mitä tuolla on niinku nuo roskat, mitä on täällä ratalla? Niinku, tuo matka on tuolla niinku takia musta ja muovipaansa. Jaa, missä matka? No niinku tässäkin oikealla puolella nyt just menee alle puolelle. En mieti mitään nuo. Tuo saattaa olla noita kispenalta niitä kumejakin niitä. Niin, jos kun on vaihtunut näitä petoja. Niin, joo, että jos se tuota näkyy jo sakeana. Täälläkin niinku vasemmalla puolella näkyy. Joo, ne on niitä kumeja. Aika sotkusta ruvaa. No. Niin on kyllä. Automaatti pois päältä, kun tulee vieläkään värejä.
Samaan tein vihreä. Mä otan vasta väkiin. Koko ajan soittaa suuta puhelimen alla. Sitten se on aina se perinteinen se, että kun ne soittaa, että kun on tiukka, jos on tiukka väli, että kerkeekö sinne ja sinne siihen ajassa, niin toputtaa kai kerkeä ilman muuta. Ikinä ei ole, että mä en tiedä kerkeä, jos on siinä ja sitten ottakaa ilman muuta kerkeä. Yksi vanhainen viikko kerran tuota, mä en tiedä mistä se oli semmoista, kun se sanoo tuota, että tässä olisi aika tiukka väli kerintä johonkin, mutta hän on kuullut, että nää kyllä kerkiä, että ihan mihin vaan tuota, mä sanon ihan oikein, nää on kuullut, että kyllä mä kerkiä, niin se sanoo, että no niin, sitä hän on sanonutkin nämä kollegat tuota, että ja kerkesi oikein huoletta tuota, niin. Sitten on hyvä joskus, kun on hoppu kotia ja sulla on kohtaamisia, niin sanoo, että sulla on perhana joku raskas kelajuna tai joku semmoinen, niin sanoo aina, että niin tota, kun on sen verran liukas keli, että on veturi tähän oikein ottaa tehoja, että niin kuin, älkää ottako mihinkään sivulle, että antakaa vaan mennä suoraan, että täällä pääsee, kun vauhdilla saa pitää. Joo. Kaikki lasta tulee kiertää. Niin just. Ajoteknisiä juttuja. Joo. Sanoo tuota nyt, että hyvä kun vaihteella kaikki sieltä hirviä
meinaa tuota, on niin joku vastaanottokomitea ja suorittajat oli kaikki nämä vanhat asiakasen esat ja kaikki, mitkä on eläkkeellä. Ja asiakasen ei ole ja nämä, mitkä on eläkkeellä, kaikki katsoo sieltä. Ja... oli hyvä se portaankorva aina. Niin, on, se oli joo, mukava. Esko sanoi, niin vaikka se mullekin soitti, kun olin Vartiuksen suunnalla siinä Härmänmäessä avustamassa pellettiä, niin siinä oli vähän vaikeuksia. Kato, kun ne antoi SR1 mulle, niin eihän se lähtee virran ajolangasta, niin ei jaksanut tuota. Niin, sitten se Esko soitti takkaavalle 10 illalla, että kuulepa tuota noita hänet sen tuonut kellon pelasta, että miten on sinun laita tuota. Mä, että eipä se ihan pelasta kyllä tuota. Niin se sanoi, että no minäpä kuulen tuolta lähen kotiin, että sä että öitä vaan, että aamuna voin soittaa ja varmistaa, että ootteko te vielä siellä. Että se ei tule jäljessä ottanut. Ja aina kun se sanoi, että no niin portaikorva Esko tällä tervetuota. Eikä niinku muut, että Oulu suorittaja. Joo, että se aina välissä Lappi kautta. Joo, se oli tele, tele. Oli, että... Tuolla oli kerran tulossa Sieppijärvelle ja yritin sitä kutsua kaukoa, että kun oli punainen, niin tuota... Ihan siihen pysähtyä ja odottelin vähän aikaa, niin sitten se soittaa, että no niin, mikähän se on ääntäinen. Niin mä ajattelin, että täällä on Sieppijärvellä punainen tuo sano, niin se sanoi, että katsoinpa kummaa, että kun unohti ihan, kun olin tuolla kahvilla, niin saittaa tänne ja siihen, että no nytpä sinä pärität parkkitunnille. Että tuota, no niin, itse valakon kanssa sinä jurraat, mutta se jää kiinni siihen. Tuota, niin silloin ajattelin, että voi hemmetin, eikö se voi yhtään seurata tätä kauhia vai me on vähän se semmoinen.
tuota. Ja silloin kun Puurolassa oli, kato, niin tuota, silloinkin niin oli semmosia junia, kato, että Rovaniemi ei suorittanutkaan vielä, että sitten tuli vasta vähän myöhemmin tuota porukka töihin ja Muurolla tuli ensin, niin mä antoin ohitusluvan, kun silloin annettiin ohituslupia, niin mä antoin ohituslupaa ja juna meni tuota, ja silloinkin sitten tuota, niin ei ja sanoi, että kun ne ihmetellyt, kun ei sitä saisi päästä sillä lailla kuitenkaan. Niin mä sanoin, että no se on semmonen linjaserradan homma tuota, kun niitä oli silloin semmosia linjaserradan, niin että no ei se nyt tarkoita, että Rovaniemi kuulustiin tuota, että vaikka ei siinä mitään vaaraa ollut, kato, kun siellä oli illalla soittanut jo, että joku juna saapu, kato tuota, ja mulla oli kaikki ylhäällä siitä rataosuudesta, että se sitten automaattisesti Rovaniemellä oli punainen opasti ja siihen pysähti ottelemaan. Se vain saatte sisälle sen. Niin, että kun tuli töihin ja Yeah.
Kyllähän se on kiusaa. On. Ja tuo oli kans kiusallinen, kun sinne vesi tuli kato tuolta ja se alkoi vuotamaan sieltä tuota keittiön sieltä aivan hirviästi ja tuota sitten ei tiedetty yhtä kun oli ostettu se mökki, että missä se pääsuluku on ja mentiin yhtä maanviljelijää sitten jutulta, että tietäisikö se, niin sekään ei oikein tiennyt ja se meni, että mennään, että tuolla ne varmaan on ja mentiin avaimen kanssa, niin siinä tuli se toinen kotia ja sanoi, että elekään päälle aika hänen vesiään se tuli kotona ja lähti näyttää, niin Antarissa oli siellä kilometrin päässä mettässä. Ja sitten se ei mennyt pelata, kyllä me timpakassa hakattiin sitä, katsotaan, kun sitä ei ollut käytetty, niin, niin sitten viimein saatiin se pitämään. Ja se on ihan uuden pelttiin semmoinen, että siellä on kumikala ollut, eli listestä. Ja ennen vanhaan pyydettiin semmoinen, niin kuin vuosipetti. Niin justiinsa, joo. Niin. No ei alkanut, ei millään ensin pitämään. Ja silloinpa ajattelin, että kun kännykät just tuli tuota, että hyvä nyt, että on kännykät, että kun oli niin pitkä matka, kato sieltä, niin aina sai kysyä, tai joko nyt pitää ja toinen, että vielä kovempaa tulee vettä. No meillä tässä pitkä pysäys. Tämä on 5 minuuttia. Joo. Tässäkinhan on asemalla joku kahvila, jos joku on. Tähän jos haluaa joku käydä tuolla. Niin. Mitä onko se auto?
valokuvi, se on aika pimeän näköinen. On tuolla valokuvi. Joo. Antti, kuule. Sitten mikä, että eikö se mennyt? Tässä on vielä vittuun jalakasvilta, niin... Ei ollut silläkään. Ei ollut. Kaikki ruvut. Koi. Tämä on tuota... Vähän jo lähemmäs niin. Linjataulussa ylimmäinen
päälle ja menet talliin ja käännät virran, niin se ei enää palaa. Joo. Sitten se sanoo pois, että ei miten sitä tutkii, ei mitenkään. Joo, se onkin just. Saattaa olla semmoisia kylmääkin pohjaa ja sitten kun se lämpenee, niin mitä muuta. Joo, niin joo. Me joudutaan odottelemaan. Niin, vaan jos se ei pannut märejä vielä, ettei nuo puomit mene. Saattaa olla sekin, että se niin. Ajatteli, että parempi, ettei vielä. Niin, kun se tiesi, että minne on jää. Niin. Tiesiköhän? Sanoa Vuokulle terveen. Joo, no niin, kiitoksia. Joo, kiitoksia vaan. Joo. Mennäänpä tuota noin pikkusen tuohon lähemmäs kuitenkin. Joo. Kohan ruukataan noista peilistä katsoa, että onko se tää joku tulossa monesta kihoissa tuonne värit sitten. Niin! Seuraavalle junalle pikkuja keltainen, niin... Se olisi hyvä, kun katolla on kamera, joka näyttää taakse tai... Niin, että... Tuo on. Vaikka ne on nuo kameratkin niin huonoja, niin kuin Edossakin on ne kamerat peilien tilalla, niin ei niistä tahan nähdä mitään. Ei kyllä. No. Joo, se
nyt pystyy vasta kääntämään vaihteen. Nyt kääntövaihe.
mä tiedä, se tulee se kolmonen siellä Oulussa. Tai kaksi kuusi kutonen Oulussa. Nyt
jota saa tuo sitten.
Ahtiko siinä mennyt? Joo. Jäniski on, tai rosakko, niin se kävelee kuin pissa sitten, kun ei ole mihinkään kiinni. Kylläpä se osaa kurittaa. Turussahan on kansan laivalla satamaan tullut. Nehän joutuu ottaa siellä, mutta määrittössä kohdassa ottaa VHY-yhteys. Ja... Meneekö siellä eillä jo? Sumo. Varmasti siellä. Missä se oli menossa se? Tuolla on vaikakin kyllä tuota noin sivuille, että eikä siellä ketään tulossa ole tietenkään. Ei, siellä varmaan. Miltä se kuulostaisi edes vuoden päästä keskiselle pariksi, jos se sieltä ähtäri eläinpuksi? Olisihan se. Missähän pääsee on? Keskinen on tuossa. Seinäjoen kautta pitää mennä. Alavus ja ähtäri. Ai jaa, se tulee sinne rannikoon. Eikö se Keski-Suomeen? Lähdetään Seinäjoelta menemään Keski-Suomeen. Joo. Se on tuolta Seinäjoelta niin joku 70 kilometriä. Joo. Ei siellä ole Keskisen kyläkaupalla, jos Keskisen se olisi sitten lyö. Joo. Oi vittu. Nyt tulee ja joku tuommoinen noita työkoneita, että... Joo. Ai tämä on vissiin se tamppaaja. Niin ne vissiin uusiin niitä pölkkyjä siellä. Se on vielä se yksi saatana jätettävä siihen ylikäytävällekin perille. Niin onkin, joo. Sinne majakus. Saatana, kaikki maailman rätkinä vittu. Eikö niin? Vittu paska, saatana. Kaikki joku vitu Sundström, joka ehti rydesti. Vitu pekelaatussa. Sitä varmaan joku työkone sillä. Mikäpä muukaan, niin... Mikäpä muu sillä venyttääkö tommonen paska? Siellä oli paljon niitä betonipärjyttyjä tuossa vielä. Ja vissiin tämän kesän aikana saapi. Toivottavasti. Jolle ei rahat ollut. Justiin siinä voi
se oli kun... Se näkyy pikkaramaan just lähtee nousemaan, niin siinä väliin. Joo. Ollaan tarkkana, niin jos sitä... Siinä mäessä hyvin. Joo. Joku 7
siinä. Tuota, se on se hangas on justiin ollut. Joo. Joo. Sitä Oulujokiahan se on. Joo, niin on. Sehän oli Oulujoen kunta, oli melko laaja ympäröi Oulua joka puolella. Joo. Se yhdistyi joskus 60-luvun alkupuolesta. Joo. Niin, joo. Niin ei. Vesalasahan oli se Oulujoen polulle sitten siinä. Joo, sehän oli tuota se, sehän meni se Oulu ja Oulujoen raja meni siinä heti tuota niin tuon Vesalan jälkeen. Vesalalta kun kurvasi siihen. Tarkoitatko nää tuota Kiviniemen Vesalaa? Niin, just. Niin, sehän oli, kato se Äimärautio siirtolakuntarha oli justiin Oulun puolella ja se raja meni heti sen kanssa. Joo. Ja sitten Oulujoen poliisille oli sitten siinä Vesalan kautta kierrettiin ja tuli takaisin Nelostielle, niin siinä on homma.
Nyt se aika perille asti. Jos. Vissiin meni tuo takanalukitusti päälle. Jarmo aina laittaa sen, vai eihän sitä tarvitse laittaa, kun tästä on kai. Eikä saisikaan oikeastaan laittaa, kun se menee. Joo. Näin onkin, että muuta kuin pelkkä tuo kaikki vai? Joo. Mä oon aina poistanut sen sitten tuota vaihinkaan tuota. Vai mitkä? Se on vissiin semmonen rutiiniomainen toimenpide. Tehty tätä rataa. Joo. Niin miksi nää tuon takana lukitukset panit päälle? Kuka se riittääkö tuon kaikki? Tämä aina vaan tämä kaikki. Perukan aina vaan panna kaikki sinne. Se on vaan se, että kun tuota toinen tulee sitten, niin se voi jäädä päälle tuo takana lukitus, kun sit ei hoksaa ottaa pois, kun pannee pöydän kiinni. Ja jos se jää päälle, niin sen jälkeen se on niin sekaisin koko, kun mä lähden toisesta päästäkin ajamaan, niin sitten ei tiedä, mitkä ovet toimii ja mitkä ei ja missä on syy. Pelannapa aina tuon, aina lyönnyt kai kummankin taas. Ei siinä nyt sinänsä tietenkään mitään vahinkoa. Joo, ei. Eihän se siinä tilanteessa. Joo. Täällä kaikki lähtevää. Onko täällä se veturi? Täällä onko täällä mitään nyt? Siinä oli semmonen hirvittävä rumilus tuossa. Oli siinä silloin kun mentiin, niin kun ei oikein arvannut katsoa. On jotakin keltaista. On. Jos siinä on joku kone ja se on sen takana. Eikö silloin mennessäkin se oli joku takana? Oli joku, mä en muistanut miten se. On siinä katoppa tuommoinen iso valoheitin näkyy tuossa. Niin onkin muuten joo.
sen niinku estää. Saanko noita tuolla prioriteetissa? Niin, niin. Silti ne, että miksi ei pääse ja... Niin. Kohta joutaa tuokin ottaa. Tuossa on ihan parin kilometrin päässä 50. Niin, on kilometri.
joka tuon, mutta tuota, no, niin, no joo, tietenkin asemalle, että en ajattele, että tuon kotiin, että tuo on ihan kiveen heiton päässä. Sitten mä tänne ei sitä saa lomalla liian tarkkaan olla tuota.
No miten se onko se naisministeri sattuu tällä kauskuva ylimääräistä? Onko sitä niinku PR? Ei sitä ole kyllä ylimääräistä, että kun aina pulaakin on, tuota veturistakin on jatkuva pula. Ja... No. Suorille saattaa mennä kolme. Joo. Onpa hieno, päästään no. Suoraan läpi sitten vai? Näin jonkin, että... että livataan maan, niin onko se kakkosella tuo sitten? Oo. Tietääkö se aloittaa? Tai pitää se olla kakko tällä? Joo, on se niin. On se. Niin, se pois. Pitäisikö jättää ihan tähän päähän sitten tuolla? Sillä periaatteessa merkitystä ole. Niin no joo, kaikkihan tulee kyyvissä tallille, niinhän onkin joo. Ne tuliko tekee pari jo vissiin jäädä? Joo.